Tässä videossa mä näytän sen, miten neulotaan neulekonetekniikalla aina oikeaa edestakaisin. Mä aloitan luomalla 10 silmukkaa. Nyt mulla on 10 silmukkaa ja mä lähden neulomaan 1 kerroksen nurin, koska me ollaan nurjalla puolella. Tässä vaiheessa mä käännän työn ihan normaalisti ja jatkan vielä 1 oikean kerroksen. Nyt me sitten päästään siihen neulekonetekniikkaan. Eli normaalisti me käännettäisiin työ ja neulottaisiin tähän suuntaan nurjaa silmukkaa, mutta nyt me ei käännetäkään työtä, vaan me jatketaan takaisinpäin oikeaa silmukkaa. Jos et ole ennen neulonut vasenkätisesti, niin tämä vaatii aika paljon harjoittelua, että se lähtee sujumaan. Mutta mun mielestä neulominen on paljon nopeampaa tällä neulekonetekniikalla verrattuna siihen, että neulotaan 1 kerros oikein, käännetään työ ja neulotaan 1 kerros nurin. Toinen hyvä puoli tässä neulekonetekniikassa on se, että ohjeiden seuraaminen on helpompaa. Ei tarvitse miettiä sitä, että nurjalla puolella oikeat silmukat nurin ja nurjat silmukat oikein. Kolmas hyvä puoli on tietysti se, että tämä on erittäin hyvä aivojumppaa, kun joutuu harjoittelemaan neulomaan täysin uudella tavalla. Nyt mä oon saanut neulottua takaisin oikealle ja me lähdetään vasemmalle oikein neuloin. Tässä kohtaa huomataan, että meidän silmukat on kääntynyt, eli me ei voida normaalisti neuloa niitä tuosta edestä, vaan me joudutaan ottaa ne tuolta takareunasta. Eli ei tästä edestä, muuten ne kääntyy, vaan tuolta takareunasta neulotaan ne. Muuten neulotaan ihan normaalisti tuonne vasemmalle oikeaa silmukkaa. Ja sitten lähdetään taas neulomaan takaisinpäin. Ei käännetä työtä, vaan neulotaan aina oikein edestakaisin neulekonetekniikalla. Toivottavasti päätät kokeilla tätä uutta tekniikkaa ja koet sen hyväksi. On ihan hyvä aina välillä haastaa itteensä ja kokeilla uusia tapoja neuloa.